Nälkä se vaan koittaa pikkuhiljaa. Tekisikään vähän lauantain sipuleista. Tässä on lauantainakin ostettuja sipuleita vissiin. Joo, maanantain lounasta vähän ruveta tekemään. Tässä siitä vähän öljyä pikkasen pannulle, ei paljon tarvi. Vähän niin kuin tossa lihassa on rasvaa, niin vitusti. Lihassa on rasvaa! Joo. Ja siitä sipulia pohjalle. Sipuli on ehdotonta kokkailussa. Noin, sitten jauhes lihaa. Sikanautaa taas perinteistä. Sitten vähän nakkia laitetaan. Vilputaan nääkin pieniksi palasiksi. Vähän nakkia sinne joukkoon. Tulee ruokasaa. Näin. Yksi nakki. Tälle ei viitti toisella veitsellä tehdä. Siinä veri lentää, kun mennään sen verran terällä. Sillä ei uskalla tälleen tehdä. Kaksi nakki. Tää nyt yksi vielä. Kolme nakki. Pienennetään levyä. Ekotetaan. Näin, paistellaan mausteita sinne, mitäs meillä on täällä, jauhelihamausteet. Noin, sitä on vielä aika paljon purkissa, sen siitä sitä pippurisekoitusta. Noin, oho, nyt meni kyllä reilusti, mutta ei haittaa. Näin, ja suolaa. Näin. Eihän tämä nyt mitään olisi ilman hernemaissipaprikaa. Pikkasen väriksi sinne. Tasoittaa vähän makua. Näin. Sitten laitetaan tästä sitä hienoa kaalilaatikkoa vähän joukkoon. Ai, kaalia täältä joukkoon. Noin, se riittää. Ai. Nabinami. Suola on tässä hyvin tässä kaalilaatikossa. Ei tarvi niin paljon muihin laittaa. Tässä pari kertaa nyt tästä annoksesta. Ainakin kaksi kertaa. Näin. Siinä olisi tämän päivän herkku. Maistetaan tästä. Kyllä. Hyvä on. Ai. On. Ei muuta kuin syömään.
Näihin kuviin. Tällästä tänään.